Ekana puetaan. Noniin, nyt on vähän parempi, eiks niin? Alright, tunnustaa, että tää ehkä vähän on liikaa tähän hetkeen. Tää vaan tulee messiin. Päätin laittaa se heti. Laitetaan tähän. Alright, tänään on 31. joulukuuta. Ja mä lupasin, että mä aloitan tänä vuonna vlogin. Joten here I am. Aloittamassa vlogia. Yeah. Tää on 100. kerta, kun mä kuvaan vlogia. Ja 5. video, jonka mä editoin. Ja se on niinku siis pakko aloittaa tänään. Et niinku näette, kello on siis 6 aamulla, heräsin 4. Ei mitään UV-lupauksia, ei mitään, että ensi vuonna aloitetaan, vaan se pitää aloittaa heti. Ootas, mun pitää siis ihan katsoa skriptiä, että tää on tätä, kun on vähän vielä epävarma, eikä tiedä mitä tekee tarkalleen. One eternity later. Tää on siis tää YouTube-kanava, minkä mä nyt tein, minne mä tein tän. Niin mä en tätä aio silleen niinku markkinoida, et mä vaan laitan tää YouTubeen ja antaa se olla. Se on niinku, mä en toistaiseksi silleen markkinoida tätä. Joten jos päädyt tänne, niin aivan sairaan erikoista, niinku oikeesti. Hei, tervetuloa mun vlogiin. Tää eka vlogi jännittää. Tän vlogin idea on siis tutustuminen. Se on vaan tutustutaan. Mä kerron itsestään, mitä mä teen. Jne. Hei, miten menee? Mä oon Igor. Aloittaa sillä. Yeah, handshaking. Kuka mä oon? Mä oon Igor. Helvetin mä aloitan. Hei, mä oon Igor. 21V. Mitä mä teen? Mä valokuvaan. Niin kuin tästä huomaatte, koitan oppia myös videoa. Mä kuvaan pääasiassa ihmisiä. Jotenkin mulla on enemmän just se, että mä dikkaan ihmisten kuvaamisesta. Mut myös sitten, tässä kun käytiin reissus, niin otin maisemakuvia tämmösiä pitsit, niistä tuli makeita niinku... mamma mia. Tällä hetkellä mitä mä kuvaan, niin on ihmisiä studios. Tosi paljon studios. Nyt alaan tekee enemmän semmosia taiteellisia kuvauksia. Tapahtumien valokuvaus. Siis ihan kaikenlaisia tapahtumia. Niinku ihan oikeesti siis. Yritystapahtumia ollaan kuvattu. Tosi hauskaa, mukavaa. Ihan sairas toisin sanoen. Bileitä, artisteja. Sitten opiskelijatapahtumat. Aprot. Se on niinku ihan oma juttunsa. Siis aprot ihan sairaan siisti kuvata, kun siellä niinku on kaikenlaisia aktiviteetteja, jengi on haalareissa, jengillä on jotain siistiä kledjuja, jotain tämmösiä fittei, naamioita, you know, kaikkea. Niin ne on niinku oikeesti siisti kuvata ja siellä on meininkiä. Hei, mut se on siis eka juttu. Elikkä mitä mä teen, niin on siis valokuvausta. Ne on siis sairaan siisti juttu sille yrityksille ja myös siis meille kuluttajille. Pääalat siinä on tehtaat ja tämmöiset tuotannot, koska siis me periaatteessa virtuaalikierrokset on vähän niinku, se on vähän niinku peli, tietteeks. Siinä vaan grafiikan sijaan käytetään 360 kuvia, mutta sitten kun siinä on päällä semmonen käyttöliittymä, jonka voi käytännössä ohjelmoida siis ihan mitä vaan. Niin ja sit siinä grafiikassa, niin, eli 360 kuvissa, niin voi olla eläviä ihmisiä jne. Niin se on aika uusi teknologia, tai siis se on ollut pitkästä teknologiaa, mutta se on nyt yleistymässä. Ja sit faija oppi tekemään niitä. Ja sit sitä kautta vähän niin meikä lähti. Meikän päätehtävä on siinä ehkä nyt niin edistää sitä. Kolmas juttu mitä mä teen on, siis mä oon osa-aikatöissä Scandinavian fotolla. Valokuvausliike, ihan sairaan mukava olla töissä.
helvetin hyvät työkaverit. Niinku siis varmaan parhaat työkaverit, että semmonen työyhteisö. Mutta hei, silleen all in all, mä en halua tätä niinku silleen pitää pitkänä. Mä kerron nyt aika paljon siitä, mitä mä teen. Sit silleen vähän itestään. Niin, joo. Mistä mä aloitan? Hitto. Se on niin vaikea oikeesti. Ihan niinku, mä tiedän, että ei haastattelu, mut silleen tuntuu vähän siltä. That's it, kai. En oikein tiedä, miten vielä tutustuu. Tää on eka vlogi. Tän siis, okei, mä ihmetyin, jos tätä kattoo enemmän kuin 10 ihmistä. Mä oon positiivisesti yllättynyt, jos kattoo enemmän kuin 10 ihmistä. Joten mä nyt otan tän vähän easimmin. Mä otan sen silleen, että mä tekisin tätä itteni varten. Hei, vitsit, jos siis tulee mitään kommentteja, mitään ideoita, mitään siis palautetta, siis saa antaa niinku negatiivista palautetta. Mä dikkaan siitä, jos se on oikeesti silleen mietittyy, että okei, hei Igor, hitto, sun valo ihan perseestä näissä videoissa. Hei Igor, sä liit ihan kaikille vinksbonkset, tee skriptit, you know. Siis ihan saa antaa. En loukkaannut. Mä oon helvetin ylpeä itestä, että mä saan tän videon laitettua. Mä laitan tän ihan siis... Editoinnit todennäköisesti ei oo mitkään parhaat. Värjäys ei oo mikään paras. Ääni ei oo mikään paras. Tän videon idea ei oo mikään... Niinku, tän videon kulku ei oo mikään paras. Mut mä sain tän tehtyä. Joten... Tänä vuonna. Joten mä oon ylpeä. Ensi teema on todennäköisesti valokuvaus. Mä aloitan niinku näistä 3 puolista, koska tää studio on nyt puolikas, koska se kuuluu valokuvaukseen, mutta joo, anyway, selitin sen jo. Niin joo, aloitan niistä niin siis kertomisen, mitä haasteet siinä on, minkälainen studio meillä on, mitä ajatuksia mulla on, miten se lähti käyntiin ja joo. Voin sanoa, että siinä on siis tällä hetkellä tilanne ei ole positiivisin, mutta ei myöskään negatiivisin, mutta voisi olla paljon positiivisempi. Joo. Hei, mä lähden dösään, koska se lähtee mulla 40 minän päästä. Jee, lähdetään nopee juokseen.